Näin kulkee Finnairin iltapäivävuoro sunnuntaina Rovaniemellä. Taitaa olla Airbus A320, jos tästä nyt oikein tulkitsen konetyyppiä näin pimeässä. Se konetyypin tunnistus on vähän haasteellisempaa. On 4. adventti sunnuntai Rovaniemellä, 21. päivä joulukuuta, ja minkälaiseen kaupunkiin matkailijat laskeutuvat. Mukana on siis paljon jo kotimaista matkailuakin, koska joululomakausihan on käynnistynyt. Joulun menoliikenne käynnistyi oikeastaan toissapäivänä perjantaina ja jatkuu vilkkaana varmaan sitten ihan joulunpyhiin saakka, ja ennakkoarvioiden mukaan jouluaaton aatto on sitten vilkkaan menoliikennepäivä tässä joukkomatkailijoilta jälleen. En nyt tästä ihan nopeasti tunnista, että mistä päin, varmaan ihan länsimaisista matkailijoista on kysymys. Tässä on tarjolla tuon hieman pohjoisempana sijaitsevan vaatekojun jälkeen ja sitten lappilaisia erätuotteita. Ja sitten jälleen arktisiin oloihin kuuluvia tekstiilejä, poron taljoja taitaa olla siinä ja jussipaitoja. Tästä asetelmasta tulee mieleen Jope Ruonansuun uudehko kappale, jossa kysytään, että kuinka paljon mahtuu pieneen hiaseen piraattitavaroita ja jussipaitoja melkein aitoja. No, tässä on nyt Mersusta kuitenkin kysymys ja varmaan ihan rehellisesti veroa maksavasta kaupasta kysymys, niin että myöskin immateriaaliset oikeudelliset seikat ovat kunnossa. Täällä on jo haalari safariporukkaa ja sitten täällä paistettu ruokahöyryä. Paistettuja muikkuja saa annoksen vitosella ja grillimakkara on 1,50 €. Paistettu lohipala 5 € annos. On hienoa, ettei ahneuttaa liikaa näissä hinnoitteluissa. Jälleen sitten jouluisia tämmösiä koristelahjaesineitä selvästi. Lappilaisuus näkyy näissä, suomalaisuus. Ja joulukuusi on koristeltu pelkistettyä, mutta tyylikästä tällä kertaa. Ei liian rihkamamaista värikkyyttä. Tämä on kojuilla usein semmonen ortodoksisesta kerkostuttu suitsuke tuoksuu. Tässä on muun muassa teetä myynnissä, taitaa olla hunajaa ja... Ei, se on ne vartalon kuorittaa. Okei, just niin onkin. Niin onkin, mutta teetä on myöskin. Ja purkki suitsuketta tosiaan 8 €. Okay. 8 €. Tämmösiä luontaistuja ja kasvu- ja käsivoiteita myöskin. Ja Himalajan suola, tai siis kylpysuolaa ja katajapuusta saunaöljyä, se on vähän jo suomalaisempaa. Mutta tosiaan tämä suitsukkeen tuoksu usein leijailee ihastuttavalla tavalla tässä Sampo-aukiolla. Nyt ei ole tänä vuonna sitä jääliukumäkeä ainakaan vielä rakennettu, semmoista ikään kuin lumilinnaa, jossa on samalla jäämäki. Mutta glögiä saa, ainakin muutama päivä sitten se oli ihan ilmasta tässä. Tämä on tuon ravintola Marttinan koju, alkoholiton glögi on kysymyksen. Glühwein ei virtaile tällä keskusaukiolla, niin kuin joillakin muilla Suomen paikkakunnilla on tätä saksalaista hehkuviiniä, jossa on ihan alkoholiprosenttejakin. Ja joulukuusikauppa käy useillakin aukioilla ja markettien pihamailla tällä hetkellä Rovaniemellä. Nyt on joulukuusien huippusesonkin, mutta toisaalta sitten erilaisiin ravintoloihin ja edustustiloihin niitä joulukuusia ja muita koristeita on hankittu jo kauemmin, ettei se huippusesonkin rajoitu kuitenkaan ihan pelkästään joulun lähipäiviin. Jälleen arktista pukeutumista, muun muassa villavaatteet, ja sitten tästä pääsee hevosajellulle. Siinä on täällä juuri hevonen rekinen ajellulla ja sitten paljon aasialaisia turisteja ja jälleen kojuja, joissa on tarjolla jouluisia koristeja. Ja sitten tämä kaupunkijuna, se kulkee nyt jouluna, se on ikään kuin enemmän katettu näin jouluna katoksin ja seinustoin sitten. Joulukoristeltu, se on tässä keskusaukiolla valmiina lähtemään liikenteeseen. Eli tässä on ikään kuin joulupukin toimiston virallinen kaupunkijuna, eli katujuna Nätti Jussi, niin tässä on tässä tunneen kiertoajelua, niin ihan eivät Finnairin matkustajat tehdä tälle uuden lähdölle, mutta tämä varmasti sitten kulkee joulunpyhinäkin täällä talvisessa Rovaniemessä, talvisessa eteläisessä Lapissa. Täällä joulun tunnelmaa ja jouluista iloista talvimatkailua
riittää lumen valoa on ilahduttavasti saatu maisemaan ja pakkanen on nyt kiristymään päin. Ja tällä hetkellä on semmoinen muutaman asteen mukava pakkanen sää suosii tällä hetkellä talvisia aktiviteetteja. 4 pakkasastetta on tällä hetkellä täällä talvisella jouluisella Rovaniemellä.